suoraan sanottuna paleli, vaikkei mittari kovin paljon asteita näy. Se on se viina. Viima vai viina? Toivottavasti ei viina. Tuleeko parannusta vai pitääkö pukeutua ennen? Kyselytutkimuksen mukaan esimerkiksi humalahakuinen juominen on entistä hyväksyttävämpää. Suurin osa suomalaisista pitää kuitenkin alkoholipolitiikkaa liian vapaana. Suomalaisten asenteet alkoholin käyttöä kohtaan ovat säilyneet vuodesta toiseen tiukkoina. Suomessa juodaan liikaa alkoholia ja rattijuopumusrajaa No niin! Tuliko riipättyä? Tulihan sitä muutama otettua. Että oikein muutama! 12 kaljaa, pari shottia ja illan päälle parissa tilimiinukselle. No niin! Sillä lailla. No, oli ainakin mukavaa. Niin! Jos muistais mitään, joo! Travolta-liiketkin meni ihan Ei, nappiin. Travolta. Joo! Ja katoppa kännykkä! Tuliko soiteltua kaikki naiset 4 aamuella läpi? Maistuisiko nyt semmonen taskulämmin jekku? Nyt älä rupia kuule yhtä.